On arvolin harjoittaa täältä timelapse-videoi kuupin. Tai mun vaan tämmönen hirveä maanka kove raidu, vissä sulla on vittatsi, teet sit semmoinen kove chattehtaan puetteen videon. Ja mulla on peijan ton varastakar voi hätä kamera tuokkär stellik olla. Ja temusti täkkär pierkas moi mun tälle kotsom. Tää on välti ulta kove ain ja hi käytsätte kalovät sekunti. Näyt ja täältä alkattat maasinnan homma. Tää vuossamus koveri täällä. Valtum. Jedetot tuolla vähän puuta. Täältä kamera. Jedetot vältä forkat juovuu vähän kovetalla. Mun on tarpas tästä muita kun mä oon sen vertin tuohon jetsen päikän siisa. Julestin vähän kähviä. Mä oon juotkir eresparkoitte. Täältä kovee, täältä kameratalle tästä. Tuon täällä ja tuit polvait ja mun kotselan kun vuorkin tomet mahtuu polva. Tästä kun liha tehty oppin almesta. Aina lusmakkar sotta.